Miksi Seppo on tuolla? Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä on tuttuja kasvoja. King of the Forest, Seppo Paju. Ja sit, kuka sä oot? Riku Nieminen, näyttelijä, yrittäjä ja eurovaaliehdokas, niin kuin näkyy tästä. Käykö katsoa etuysi, se on Sepon kanavalla. Ja nyt ollaan siis Keinarissa. Takaysi. Tilanne semmonen, että meikä on kaksi alle, Seppo yksi alle ja Riku on neljä päälle. Mennään. Tuu takas. I'm back. No juu. Putilla. Putilla. Aikassa olis. Mä olen sen mennyt tosta keskeltä läpi silleen suoralla. Juu. Hyvä. Oisko? No millis? Se on hyvä pörä. Se oli tosi hyvä. 90 metriä. Mennään tällä pojalla. Oh. Mut siinä ei kyllä saa tukea maasta. Lähden taas PA1 tohon. Ihan flättinä vaan. Älä mene kauheen pitkäksi. No, se on 34 pitkä. Lähti kyllä liitä hyvin. Kyllä. Morjes. Kaks pyörii putkeen. Näin se on. Junak pystys. Lainaa sun putteri. Todella hyvän tuntunen mun mielestä toi fraktaali. Niin on mä tykkään. Nyt mä oikeesti pilaan nää start framein tässä. Missähän mun avaus on? Koiran jalka. Dog legi, 151 metriä par 4, alivakaata driveria tai sitten kauhea jyrä fore tonne noin. Mä heitän kyllä nyt ton D4 tonne. Skippiä siitä ja sinne. Mene. Niin, vähän pidempi saisi olla. Ois saanut olla kyllä paljon pidempi. Käy vähän tänne ylemmäs. Juurikin noin. Raju. Olipa raju. Ehkä mäkin sit laitan listansa pannutaan. Seppo Raju. Ohi, nopeudä. Nopeudä. Päkkäri Antsa, jolla on M3 auto. Niin, sitä mä just mietin. Joo, hyvä miettimä. Joo. Tuohon kiven oikealta puolelta Antsaa. Ja... Noloa heittää koko ajan samalla kiekon. Sait ylipuhuttua. Tuu takas. Ei tuu. En mä sitä olisi unohtanut. Tohon noin semmosen pikku napautu. Tuota koivuuko? Ei hyvä. Niin pikku napautu siihen koivuun vai? Siis toi oli ihan huono heitä. Tässä mun ruveta heittää hyvin. Sä et hirveesti keskittynyt, sä et tehnyt mitään mallausta siihen. Sä vaan menit siihen ja nakkasit. Kyllä mallasin. No. Niin, tää on niin helppo. Päkkäri vai fora? Päkkäri sisään. Ai meinaatko runata? En meinaa, mä laitan alla. Joo, se oli joke. Ehkä se päkkäri. Mä ymmärrän huumorin. Mä ymmärrän huumorin. Sä et ymmärrä. Miten tehdään vitsi? No kysy sun vanhemmilta. Se on niin, että voit viedä pojan pois Kainuusta, mutta et Kajaania pois Kainuusta. Ei oo todellista. No voi perse. Olipa vähän. Vähän tommonen pelokas. No oli pelokas sen takia, koska sanoin aiemmin, niin mun enkat on täällä tosissaan plus 14 ja... Ei kun anteeksi, plus 12. Mihin mun putteri hävis? Mä et koske siihen! Mä et koske siihen mun putteri. Se on mun! Next T12 on tuolla pellolla. 128 metrinen par 3. Ja mulle ja Kuoksalle tää pitäisi olla vähän niinku stokki. Että tää on ihan tämmönen napakka hysse. Niin pitäisi olla kyllä ringissä ainakin aina. Uskallan näin melkein sanoa, mutta nyt me odotetaan koiran ulkoiluttajaa ja kaksi päälältä pois. Tää ei ole ehkä ihan niin jyrä kuin ne jotkut sun, mutta tää on kuitenkin mun ylivakain driver.
Tässä ei kannata heittää mitenkään hirveän kovaa kuitenkaan. Tule. Sorry. Saa nähdä. Mä veikkaan, että toi on ihan hyvä. Viimeksi kävi sellainen, että heitettiin Hyytiäisen kanssa molemmat pitkäksi auttiin. Mä heitän pitkäksi. Joo. Hunteri. En mä tiedä, kenen tää kiekko on. Ärsyttävä oululainen todennäköisesti. Mä yritän kans tommoista kaunista stokkihaisua, mutta en mä varmaan ole. Nyt Anto laittaa päällekkäin noin keltaiset kiekko vaihtaa. Toi on Sepon heitto. Joo. Olipa lyhyt. Ihan vähän vajaa. C2. Ihan. Tonne ja sit se tulee. Niin pörly. Se on muuten OB. Ei oo. On. On se. Matkaa on noin 60 metriä. Millä kiekolla lähtee Riku? Riku ei tiedä. Mä otan varmaan se M3. Hyssen kautta heitto tulossa. Sama. Suunta hyvä. Pikkusen on pehmeä. Siitä on semmonen 8 metriä. Auttiin meni. Siitäkö? Putti lähtee ja ylärauta. Vähän varovainen oli. Neljä alle. Come on! Näitä FX4. Tähän pitää kyllä ehkä itse laittaa pikkusen kulmaa, mutta 128 metriä. Tiukka gäppi. Niin, 108 metriä. Ja sitten varossin on tuossa oikealla puolella OB. Siihen ei kannata jää. Siinä on toi, joo, okei. Okay. Joo, eli 208 metriä. Sanoinko 128 metriä? 228. Okei. Okay. Jes. Meni hyvin. Lähellä oli, mutta sehän taitaa olla jopa aika hyvä. Joo, mistä feedbacki? Haitaa vähän flippiä tonne oikealle ja tän pitäis kyllä feidaa takaisin. Siis, mitä sä teet? Mä oon nyt oman pääsisällä. Älä osu siihen! Ai. Siin. Toi on pottumainen OP. Pelimestoille. Aivan basseli. Ihan hyvän näköinen. Kai se on millis. Ensimmäinen hyvä heitto moneen väylään. Se on hyvän näköinen. Hyvä leijäppi. Juu. Onkohan se fore vai backeri? No kanssa. Pistä backerilla. 65-70 metriä P-model S. Ei mennyt ilmeä, mutta vieraan. Ei mennyt sisään, mutta 4-5 metriä. Ja Suomesta tarvitsee pituus heittää, miten se meni? Suomen ennätyksen haltija. Maailman ennätys. Leija. Sulla. Joo, 14-vuotiaat. Hyvä pörö. Otan tähän väliin nokkomakutesti. Ja meillä on täällä Seppo Pajo. Vanha nokkojuoja. Vanha nokkojuoja ja meikä on nykyinen nokkojuoja. Tää uusi. Beruva. Sä et ole vielä maistanut. Sen on maistanut. Kaikki kehuu tätä. Tää on ainakin naisten mieleen mun mielestä. Tää on vähän makeampi. Joo, mun mielestä hyvä. Aika nokkomainen. Nokoissahan on kaikissa semmonen tietty fiilis. Joo. Niin tässä myös. Kyllä tää on hyvä. Varmaan parhaimmasta päästä. Siis tää on ensimmäinen kesämaku ja kohta tulee uusi, niin ehkä maistetaan sitäkin sulle. Mitä arvosana? Mä heitän tälle 4/5. Kyllä toi oli mun mielestä hyvä. Fresh. Mä olin 14. Seppo rupes pelaa. Nyt mäkin rupean. 276 metriä, par femma, haetaan avaus tonne puitten viereen, ei nyt oikeesti, tonne pellolle ja sit kattoo siitä, että pääseekö mukille vai ei. Voi ehkä vaikka leijappaa kakkosheitonkin. Vastatuuli on yllättävän jämäkkä. Lähden vetää D1. Jos napsahtaa hyvä, niin aion hakea Eagle. Se on täykky. Vähän lyhyt. Aika makea. Thanks. Hän pistää Hunterin. Pistikö pidemmälle kuin mä? Pisti vähän. Mä laitan tohon sun viereen.
Hyvää. Just hyvä. Vähän feidaa kyllä, mutta jää. Kato. Seppo näin. Tietää. Seppo. Jää. Hyvä. EM-tason naissa. Tästä vaan nyt leijappiin. Toi otti kyllä hyvä skipi eteenpäin. Hei, kiitos vinkistä Seppo, mä otin se tällä kertaa niinku. Sä voit laittaa. Hei, tää on ihan kotkapaikka. Rollerilla. No nyt lähtee. Tää on kyllä typerää, tässä ei oo oikeastaan mitään, tää ei voi onnistua melkein. Siis toihan menee tonne oikealle ja safety. Hyvä layup. Juu. Se on putti lähäri. Menee. Kyllä se ainakin oli hyvä heitti. Mitä ikinä sä yritätkään, niin mä yrittäisin vähän niinku tonne korin yläpuolella tonne varjoon. Et jos sä yrität sinne ja se jää siihen, niin hyvä. Jos se menee siitä oikealle, niin sä oot safe. Ja sit jos sun liikkaa pikkusen sieltä varjosta vasuriin, niin sit se on millis. Rolleri, se on muuten hyvä. No, se on safe. Perus fore lähäri A2:lla. Hyvä oli. No joo. Mut nyt Seppo tuota kuusalle, meikaa yksalle. Nyt kun pitää vähän alkaa kiriä. Monesko väylä täällä? 13? Ehkä 14? 4 väylää, 5 heittoa. Easy. No niin. Väylä 15, par 3, 81 metriä. Vakaa, mulla siis. Tommonen vakaa, ehkä vähän alivakaa midari liitoon tonne ja pönttö. Arkisto esimerkiksi. Okei. Aletaan. Se on muuten mun boksi. Kori edelleen semmosen kiven päällä. Kyllä se vissiin on. On, korotettu. Seppo ei kyllä ennä ollut kamerakorteissa. Vajaa. Tosi vajaa. Ei se tosi vajaa. On se. Mä yritin pönttää. yritin. Miksi sä nauret? No joo. On onnekkaita ihmisiä ja sitten on Kristian Kuoks. Joo. Kori näyttää isolta tänään, jätkä. Se on nyt, hei kuule, se star frame lähellä. Yes. Tää on siis suunnitteluvaiheessa mä olin jo sitä mieltä, että tää on niinku ehkä jopa yksi Suomen siisteimmistä väylistä. Tää on niinku ihan viimeisen päällä Pro Par 4. Voi ottaa vaikka leveri mistä bagista, mut ite lähden vetää nyt FX4:lla ja koita vaan pysyä väyrällä. Just noin. Tosi hieno. Pidä. No se oli mulle hyvä, koska mahikset oli tuohon puukikkiin tosta. Ja rolleriksi. Ja metsään. Metrejä. Siis jätkä heitti siellä äijän pellossakin kerran niinku polvelta 110 metriä. Miten sä saat siihen niin paljon voimaa? Mitä sä sinne nyt menet? Miksi mä laittanut siihen alivakaampaa? 2 pusteja. Sama. Hyvä, Kristian. Toi oli varmaan Kessin paras.
harmillinen. Ei, miten matala. Skippejä sinne. Vielä. Meni bogiksi. Sinne. En heitä, kun puhutaan. Siis tää mun... Se pitää katsoa tää. Miksi Seppo on tuolla? Ei, kuoli yli. Noniin, alkaankohan se V-sanaakin tulla sieltä pajun suunnasta pikkuhiljaa. Hei, toi on relief area, koska mulla on nämä mun valkoiset New Balanceit. Mä haluaisin, että nämä olisi edes niinku semivalkoiset jossain vaiheessa. Kuulostaa, relief area kuulostaa siltä, että niinku kaikki olisi käynyt tässä niinku urealla. Niin, sitten pönttöön. Skip. Olipa se vakaa. Ei kun alin. Oikein, kun ei pyörähtänyt yhtään kokonaista kierrosta. No. Mitä? Nyt loppuu Seppo. Seppossa on vähän tommoista samanlaista kuin lisotessa, että se, niinku, se vaan niinku dikkaa heittää. Sä niinku viskot tosi paljon tommosia ylimääräisiä tolleen ja sitten fiilistelet niitten kiekkojen liitoja. Väylä 18, par 4, 187 metriä. Mä lähden hakemaan tässä, kun tässä on pieni right to left, niin mä lähden hakemaan tuolta En tiedä, onko nyt semmoista safety playta, mutta nyt mä oon enkassa kiinni tällä hetkellä. Toisaalta sitten se kuoksa hunteri, niin se olisi niin vakaa, mutta se kyllä skippailee tonne vasemmalle OBlle. Et nyt mä en tiedä vielä, mun pitää mennä Mägille hetkeksi miettimään ja antaa joku muu avot. Hyvä ole. Skipiläinen. Ei ole. Se on itse asiassa ehkä inessä. Siis tää haisee ihan rutolle tää maski. Tää haisee ihan hirveelle. Mä olin siis Vantaalla sellaisella ihan ihmekeikalla. Sellainen Tixi-band puhaliorkesteri. Soitettiin Nino Rotan musaa. Se on sitten niinku Fellini elokuvien musaa. Sitten mä olin siellä sellainen pellenä. Joo. Niin sit yhdessä vaiheessa mä tulin sieltä verhoista. Pelkästään tää ja Borat uikkarit päälle. Ja sit mulla oli semmoset hammaskastanitit. Mä soitin niillä niinku semmosia jotain teemoja. Joo. Ihan sairasta. Oi. Niin, pitäisikö sun heittää provisionaali tästä? Kyllä se saattaa olla. Mut toi kyllä lähtee toi OB tosta. Joo, kyllä se oli OB. Mika lähäri. Onko runi vai meneekö siihen muki alle? Vasta tuuli. Ootetaan nyt tähän putterin heittoon. Haetaan sisään. Hait sisään, no niin. Hyvä tietää. Se menee ybe. Nyt oli hyvää kameraoperointia meikäläisiltä. Ei! Ei bogikaan tästä huonoa, mutta sellaista se on. Aina ei enkat maistu edes pro-pelaajille, mutta mulle maistuu. Mä heitin 3 mun oman ennätyksen. Eli 9 alla päällä. 9 päälle, joo. Eikö ole 9 päälle? Totta muuta. Oikeesti? Elikkä siis, jos on 900 about metrics rating, niin sit se on jotain siellä vähän 920 siellä hujakoilla. Se on hyvä kiesi. Se on mun mielestä ihan tosi hyvä kiesi. Kyllä, kyllä. Ja itekin pelasin 6 alle, mikä on niinku mun mielestä kyllä aika hyvä. On mulla oli kaksi bogia. Sen oli 2 vikalla väärällä. Se tietty harmittaa, mutta... Mulla oli aika surullista. Mä pelasin 2 alle. 4 pöydällä. Kiitos, että katsoit videon ja tilaat tykkää. Seuratkaa Seppo Paju, Niemisen Riku IG:ssä. Ja nähdään seuraavan videon parissa.